Jäähallin yleisö kannustaa vimmatusti Jari Sjömania, joka on hetken päästä valmis toiseen yritykseen. Jees, sieltä kuuluu ja niin pitääkin kuulua. Siellä on mahtava määrä rautaa, 270 kiloa. Jari ilmoitti ennen kisoa, että voitto on päämäärä, tuloksesta 5, mutta jos se tästä vielä komistuu, niin mikä siinä? Yleisölle se varmaan kelpaa. Suomessa on aina ihailtu voimakkaita, vahvoja miehiä. 270 kiloa Jari Sjöman. Jarin pitäisi tää voimien puolesta kyllä saada helposti. Sieltä se tulikin, ihan puhdas suoritus. Jari Sjömanin mestaruus heltisi tuloksella 270. Chelobitchikov jäi kakkoseksi ja kolmanneksi Itävallan Kases. Yhdenkään mitalikolmikon tuloksista ei parantunut enää viimeisellä yrityksellä. Nyt on sitten ainoa mies, joka pystyy kiloissa kamppailemaan Sjömanin kanssa, on vapaan painoluokan James Henderson. Yhdysvallat aloituspaino hänellä 265 kiloa. Aika kevyesti lähti paino, joka on noin 100 kiloa enemmän kuin miehen oma elopaino. James Henderson, Yhdysvallat, 265 kiloa. Ei tääkään kuitenkaan paljon enempää työn. Yhdysvaltain James Henderson oli ylimmän painoluokan ylivoimainen valtias tänään. Hopealle nosti Ruotsin Yngve Gustafsson 247,5, pronssille Saksan Mario Böttcher 245 kiloa. Ja ensimmäisen painosen jälkeen James Henderson toiseen pyysi korotusta 17,5 kiloa, joten nyt nähdään sitten päivän herrasmies asialla. Ensin kätellään toimitsijaa ja sen jälkeen tukevasti penkille. 282,5 kiloa Yhdysvaltain James Henderson, sarja yli 125 kiloa. Ja tämä tietysti villitsee yleisöä. Täällä toivottiin tietysti 300 kilon tulostakin, mutta 282,5 noin helposti suorille käsille ja sillä mestaruus irtosi. Suomalaiset kisat menivät hyvin. Tänään 6 mitalia, yhteensä 8. Ja etukäteen vahvimmat valtit pitivät Helena Heiniluoma, Alvi Eriksson ja Jari Sjöman nostivat sarjojensa maailmanmestareiksi. Viidennet penkkipunnerruksen maailmanmestaruuskilpailut ovat päättyneet.